Ihmisellä on kolme kiistatonta onnen lähdettä. Hän on onnellinen, kun kohtaa rakkautensa, kuulee lapsensa äänen ja löytää oman joen. Yli 100 vuotta sitten Hans Schanning, nuori norjalainen mies, tuli Inarijärvestä Barentsin mereen laskevan Paatsjoen rannalle. Hän matkasi pohjoiseen lintujen perässä. Hän määritti ja kuvasi 172 lintulajia. Hän antoi tälle paikalle nimen Lintuparatiisi. Hän havainnoi, tutki ja kuvasi lintuja, täytti niitä ja keräsi linnun munia. Tällä tavalla hän sai osan elantonsa linnuista. Elämä ei ollut missään mielessä helppoa. Jokilaaksoa asuttivat vierekkäin saamelaiset, norjalaiset, venäläiset ja suomalaiset. He kalastivat, metsästivät, viljelivät karuja peltomaita eläkseen ja ruokkiakseen lapsensa. Eräänä päivänä Hans tapasi Elsan, Paatsjoen laakson ensimmäisen suomalaisen uudisasukkaan Nils Rautilan ahkeran perheen tyttären. Hän oli kaunis kuin valkoinen joutsen. Hän oli puhdas kuin kirkas jokivesi. Hän oli valoisa kuin pohjoisen kesän yötön yö. Naimisiin mentyään Hans ja Elsa muuttivat Varlam-nimiselle pikkuiselle saarelle Venäjän puolelle. He rakensivat talon. Niin alkoi uuden perheen elämä. Saari oli hyvin pieni ja perhe kasvoi kasvamistaan. Hans ja Elsa rakensivat uuden talon toiselle puolelle jokea, Norjaan. He yhdistivät eri rannat ja eri tapakulttuurit. Onni ei kuitenkaan kestänyt kauan. 22-vuotiaana Elsa kuoli, jättäen miehensä yksin kahden pojan ja tyttären kanssa. Hans ei pystynyt enää olemaan siellä. Hän otti lapsensa ja muutti Etelä-Norjaan, eikä enää koskaan palannut. Laaksoon jäi iso harmaa kivi, johon oli kaiverrettu Elsan nimi, ja valkoiset joutsenet, jotka vuodesta vuoteen palaavat kotirannoilleen. Kului vuosia, maailma muuttui. Joesta tuli maiden välinen raja. Kussakin maassa haluttiin hyödyntää vanhan laakson luonnonvaroja. Kunnes joku kysyi, kumpi on tärkeämpi, tehdas vai puu, linnunpesä vai pato, karhunpesä vai uusi silta. Ja niin kävikin, että maailman laidalla vanhan joen rannoilla kolme valtiota päättivät suojella luontoa. Luonnonsuojelualueet yhdistivät kolme eri rajaa. Näin syntyi Paasvik-Inari-rajapuisto. Minä olen vain ihminen. Minä en muovaa maailman kohtaloa, enkä päätä maapallon asioista. Minä vain rakastan tätä jokea. I simply love this river. Muuttu sen rähistöntään juuri. Я просто люблю эту